Ja taas tämä käytävä. Oi, kuinka ihanaa. Ja hissi. Tämä onkin uutta, mutta todella vanhanaikainen hissi, jos multa kysytään. Mennään ylös. Upp, kohti korkeuksia. Tää on aika iso talo, näemmä. Hyi, mikä siellä oli? Hyi, näettekö se sama? Siellä oli joku. Hyi hel, yäk. Ja toi näyttää tosiaan täältä paikalta. Kuka helvetti siellä käveli? Tää näyttää kotoisalta. Ja tänne me vissiin pysähdytäänkin. Onneksi me ollaan kaksi kerrosta yläpuolella, sitä ihme oli jotain, joka siellä käveli. Joku ovi aukesi. Haat! Herranjumala, apinamies, älä säikyttele minua. Morsirä, apinamies. Ah, ovi meni kiinni. Onks tää joku perhepotretti vai mitä? Ja miksi toi nainen makaa tuo maassa käsiraudat käsissä silleen? Tai joo, taidokas huone, pääsikö pois täältä? Joku soittaa pienoa. Ei väärä! Nähtävästi sen vaimo ei tykkää, kun tää maalaa kuvia. Se ei tykkää, kun tää maalaa kuvia. Tai no, en mäkään tykkäis, jos ne kuvat näyttäis tältä. Ymmärrän ihan vaimoa. Jaha, se nyt meistä tuli sokeita. Me emme näe kauas, kun... Koira! Meidän koiramme! Kaunis taulu! Katsokaa tätä jaloa taideteosta. Joo, on se hienon näköinen näinkin. Se on tosi siistin näköinen näin, mutta joo. Koiramme grillaantui tai jotain vastaavaa. Mä oon taas täällä. Tääpäs on pelottava. What? Okei. Okay. Puhelin. Aha! Hello? Mata! Missä on palannut? Mitä? Tuliko meidän vaimostamme keristen magerää? En niin. En niin. Meidän vaimostamme tuli keristen magerää. Ei ihme, että se itki siellä huoneessa, jos siellä tuli keristen magerää. Ja täällä on taas hiiriä. Miten se hiiri voi juosta seinän läpi? Täällä ei näytä olevan mitään. Muuta kuin, että toi taulu näyttää todella pelottavalle, jos multa kysytään. Vau, jumaliste! Anteeksi, mitä? What? Okei. Okay. Tämä selvä. Joku riehui täällä. Pelottavaa. Oh, jumaliste! Vaimo, please! Vaikka sä istut rullatuolissa, niin sitä tuolia ei tarvitse pökkiä mun selän taakse. Kauhia nainen. Olisi se pitänyt arvata. Siinä on ovi. Tietenkin se menee kiinni mun naamaa edestä. Sehän on ovi. Jaha, nyt se ovi sitten on auki. Oi jumma! Oikeesti, please, nainen. Hyppimiä. Kuka sammutti valot? Tää on vissi ollut se joku nukkumishuone, kun tämä mies on erakoitunut. Me saatiin avain. Please. Please. Minä haluan valoa, en mitään muuta kuin valoa. Mitä se tapahtuu? Mä on lukittu tänne. Mikä toi ääni on?
Mikä toi ääni on? What? Okei. Näkyykö tästä seinän läpi äsken jotain? Et tule tänne, mikä ikinä oletkaan. Mene pois. Okei, mene pois. Hush! Heivi. Minun oveni. Mä toikin nyt väreet tosta askel äänestä. Pelottavaa sanoisinko. Mä sanoisin ovi auki. Anteeksi, mitä? Säkö täällä kävelit? Okei, okay, ja nyt se Okei. Okay. Mä en näe tästä talossa mitään mahtavaa, mä oon kanan lihalla. Joo, mä vähän epäilen, että kukaan ei kanna sua mies makuuhuoneeseen. Mutta joo. Tämä väritaulu riehui täällä omiansa. Jaha, me ollaan taas täällä. Joo, eiks me luettu tää teksti jo aiemmin, että ensimmäinen askel on vaikein ja pälä. Noni. Täällä on jotain. Are you out of your goddamn mind? What did the doctor just say about straining yourself? Hää? You can barely hold a comb. Leave that damn thing alone. Miksei se saa soittaa viulua, jos se haluaa? Mies, please, älä oo ilkeä vaimolle. Se on vähän vammanen, mutta ei se tee siitä yhtään huonompaa ihmistä. Hei, me saadaan soittaa musiikkia. Cool. Padapapa. Miksi toi ovi sulaa? Kattokaa. Kaikki sulaa. Mitä tapahtuu? Toi musiikki kuulostaa piru oudolta. Mikä tämä on? Okei, tää näyttää vereltä purkissa. Miksi me olemme ottaneet jonkun verta? Jääk. Onks tää niinku meidän omaa verta? Taste of copper haunted me the entire night. Why didn't I think of a syringe? Onks tää meidän omaa verta? Mihin mun nyt pitää mennä? Pääsenks mä ulos täältä? En pääse ulos. Okei. Hei, siinä on joku vipu. Onko se meidän maaginen avaimemme ulos täältä? Hei, se on tää mukava musiikki ja kaikki alkaa taas mennä normaaliksi. Tittirittiri. Mukavaa kappale jää päähän pyörimään. No niin, kattokaa, kaikki on taas niin kuin ennen. Hip hip hurraa. Kappale teki tehtävän, sen pääsemme pois. Jahas, meidän maalaushuoneemme on taas täällä. Form emerges. Okei. Okay. Me olemme taas. Mitä pelottavan näköisiä, niin kuin aina. Hyi, en halua katsoa omaa pelkuvan. Jaa, noissa on niin kuin näitä juttuja, mitä me löydetään. Tuossa on toi ihonpala, se on sama teksti, mikä tuli, kun me kirjoitettiin, kun puhuttiin siitä. Ja No, tuo on vähän lyhistynyt. Mut joo, laittaapas tää verikin tänne. Ja katsotaan, mitä tapahtuu. Mennään vähän kauemmas, että me nähdään, mitä tapahtuu. Okei. Okay. Mä näen tässä ison raatopaikan verta. Ja sit tossa on joku hahmo tossa ylhäällä ja se kurottelee alaspäin. Mies, please, mitä sä oot syönyt? Tadiin! Jälleen kerran episodi jää tähän. Kiitos oikein paljon katsomisesta, toivottavasti tykkäsitte. Ja nähdään taas ensi kerralla. Moi moi!